No niin, taisteluvuoro 2 on nyt pelattu. Ja miten tämä tilanne on nyt muuttunut? On täällä jotain tapahtunut. Eli täällähän nyt on kaikenlaista merkkiä kentällä. Eli Kapteeni Amerikka joukkoinen on tässä joutunut tulitaisteluun näiden Wehrmacht infantrin kanssa. Ja tuolla mettässä piileskelee tällä hetkellä First Lieutenant, jonka 2 bodyguardia on kuollut. Tässä on käyty aivan valtava taistelu ja täällä on kuollut 2 heavy infantria USAn puolelta ja tuolla on kipannut sitten jalkaväkkiä. Täällä etenee tämmönen pienempi uniitti, yrittää livahtaa pimeyden turvi eteenpäin. Sniperina tällä hetkellä tuolla maatilalla. Tuolta lehahti reservistä niin nahtijäägereitä kentälle. Hyi. Ja täällä Jenkkien Kodiak Medium Valkkari otti ja käveli tästä tänne. Kääntyi 90 astetta ja avasi tuleen tuonne mettään tänne. Ja siitä syystä siellä on nyt 2 heppoa kuolleena. Forward Observer odottaa, että valo alkaisi kajastaa tänne kentälle, niin pystyisi kuttuun tykistökeskitystä. Mortarimiehistä ei näe vielä mitään. Ja Airborne Rangerit on edennyt tällä laidalla. Ja auto on tietämättömiä, että tuolla odottaa Shrek Wolfen ja Pak 40 ambusorderilla. Niin joo, ja olihan siinä se, että saksalaiset yritti kuttua paria ajoneuvoa kentälle, mutta ne ei ole vielä niin hätä. Ei ole niin hätä. Ne ei tullut kentälle. Katsotaan 3. vuorolle tuleeko. Elikkä näin etenee. Alright. Ja edelleen kapteeni Amerikka vielä Steve Rogers on hengissä, mutta katsotaan kuinka pitkä. Over and out.